Hannu Niemi, USP03 päävalmentaja kaudella 18-19. Kausi on saatu muutama minuutti sitten päätökseen. Minkämoiset fiilikset jäi? No kyllä kaiken kaikkiaan kaudesta niin kuin vähän kaksijakoiset fiilikset sillä lailla, että vähän parempaa menestystä ehkä odotettiin. Alkukausi meni hyvin, viime kausi päätettiin SM:n playoffeihin kuitenkin ja tiedettiin, että on kova kausi tulossa ja näin päin pois. Ehkä ei oltu ihan sillä lailla, niin kuin hävittiin ehkä vähän kokemuksessa ja tavallaan sitten niitä ratkaisevia maaleja jäi tekemättä ja ehkä pieniä virheitä tuli sitten kokemuksen puutteen kauttakin ehkä, mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin niin kuin hyvä fiilis, haikea fiilis, joukkue päättyy tähän ja tässä on tavallaan joukkueen kanssa on kaiken kaikkiaan 9 vuotta takana ja päävalmentajana 7 vuotta, niin onhan tämä ollut melkoinen retki näiden poikien kanssa. Kauden fiilis on ollut, että melko tasaista ollut tällä ykkösdivarissa, monta tappiota tullut vain maalin erolla. Kyllä, joo. Nimenomaan se, että missään tapauksessa, niin vaikka sarjasijoitus ei ole ehkä sitä, mitä lähdettiin hakemaan, niin sillä lailla niin kuin pelillisesti ollaan oltu ihan kohtuullisen hyviä, että tiukkoja pelejä olisi vaan pitänyt pystyä enemmän kääntämään voitoksi, niin olisi pisteitä enemmän, että niitä maalitappioita, onkohan niitä nyt sitten 9 vai 10 vai mitä mahtaa olla, että ei saatu vaan käännettyä niitä. Että. Tunnet joukkueen, kun olet pitkän sen kanssa työskennellyt, mitkä olivat joukkueen vahvuudet? No kyllä meidän vahvuus aina ollut se, että me ollaan reenattu tosi hyvin, me jaksetaan painaa koko peli ja pelata loppuun asti. Ja tietysti sitten ehkä semmoinen pienen joukkueen, pienen seuran sitten, meillä on tasoerot pikkusen suuremmat varmaan kuin monissa muissa, niin kuin joukkueen sisällä monissa muissa joukkueissa, että tavallaan sitten, mutta joukkueen vahvuus on tietysti hyvä joukkuehenki ja tavallaan meillä on ollut hyvä yhteisö tässä monta vuotta ja ollaan niin kuin tämä on ollut aika poikkeuksellistakin sillä lailla, että tosi hyvä fiilis on ollut tehdä tätä ja muuta. Niin kuin sanoin, niin joukkue loppuu. Joukkue ura päättyy tähän, mutta se ei tarkoita sitä. Lähestulkoon jokainen poika jatkaa kuitenkin, että siitä mulla on tosi hyvä fiilis. Siinä isojakin harppauksia muutamat kaverit ottaa eteenpäin, mikä on ihan loistavaa ja kaikilla pelaajilla homma jatkuu ja jokaisella on kuitenkin vielä ne unelmat tallella, jokaisella on kuitenkin se halu kehittyä ja halu päästä eteenpäin. Siitä mä oon tietysti tosi tyytyväinen ja tietysti ylpeä myöskin. Entäs oma valmentajaura? No, mä syksyllä tein semmoisen päätöksen, että tämä homma loppuu tähän koko sydämeni on tälle toiminnalle antanut ja näin päin pois. Ja nyt on semmoinen olo, että se loppuu tähän. On pyydetty myös muualle, mutta toistaiseksi on ainakin vastannut kieltävästi. Mutta mieli saattaa muuttua tuossa kesän aikana. No joo. Joo, ei koskaan voi sanoa, että ei koskaan, mutta tällä hetkellä tuntuu siltä, että vois vaan ehkä nauttia siellä katsomassa. Kiitoksia panoksesta. Kiitos paljon. Voitte olla varmoja siitä, että ihan helvetin ylpeitä ollaan teistä. Kiitos paljon. Joo, ei mulla ole mitään lisättävää. Helvetin hieno sakki ollut. Kiitos kaikille. Hei, ja sit mahdollisesti ne, mitä sit mennään vähän sotimaan, mä ammun teitä kaikkiin sillä splatterin ottaa ja mä olen Rampo kumminkin.